were on sale, so I bought some. You did too, like zucchini. Mitä? Siis, okei. Sori, mä oon tässä eteisessä. Mun pitää mennä ottaa tää henkilökohtainen puhelu tonne baarin puolelle, missä on kaikki muutkin asiakkaat, ja huutaa niin kovaa, että se kuuluu toiseen kerrokseen, clear as day. Well, why the hell not? What do we got, Jenny? Se oot sä Wong? They took her. They took her. Kenneth? Häh? Mitä? Who did they take? Kiki, my daughter. They grabbed her. Ah, se oli se, mitä me nähtiin. Wong Ho has meddled with Tong for the last time. This might not be the best time, but Ming Xiao sent me to talk with you. Ming Xiao? Oh, of course. Please forgive me, but as you can see, I am in a most terrible situation. I am Wong Ho, owner of the Red Dragon. Again, I apologize for my inconsiderate behavior. Kuule, ihan fine. Jos sun tytär on kaapattu, niin mä ehkä voin antaa anteeksi sen, että sä oot vähän paniikissa. No problem. What's going on here, Wong Ho? The Tong. A local street gang here in Chinatown just broke into my restaurant and kidnapped my daughter at gunpoint. The Tong grow more bold every day, and now they have my Kiki. Mun on pakko antaa pisteet kyllä. Sun henkilökuntas on erittäin... No, en nyt sanoisi ammattimaista tuon äskeisen puhelun perusteella, mutta ne pysyy rauhallisena. Ne pöllii sen tyttären niin kuin aseen, niin kuin pitämällä asetta, ja mä menen sisään ja on vaan sille, hello, what can I do for you? Mm-mm. That's a good gunk. Okay, the Tong grow more bold every day, and now they have my Kiki. Why would the Tong want your daughter? I am a man of some prominence here in Chinatown. I have many allies, but there are also many who would like to see my demise. The Tong have chosen the coward's path, using my daughter as leverage against me. Sounds like I need to bring the wood. Do you know where they are? Tai itse asiassa hetkinen. Leverage for what? I do not know. I will undoubtedly hear from the Tong very shortly. They will have demands, and then perhaps we will know more. Do you know where they took your daughter? No. The Tong have many... wait. Please excuse me a moment. Ryhkeä! Zhao? Huh? Yes. How did you... Of course. I see. Thank you, my friend. Your debt has been repaid 1,000 times over. Yes. Of course. Goodbye. That didn't sound like Tong. That was someone who owed me an old debt. It has been repaid. I know where the Tong are keeping my daughter. Okay. Katotaas. Just tell me where and someone better call the coroner. Kiki is being held at the Lotus Blossom, uh-huh. A massage parlor here in Chinatown. If you bring her back to me, I will help you in any way that I can. Of course, I'll bring her back safely. Thank you. I shall wait here until you return. Strike fast. The Tong will not be expecting anyone so soon. Good luck, my friend. See ya. Hei, moro! Nähdään koht. Mitä täällä? Wow. A dining room. Hitto, vielä tää on iso paikka. Mä juoksin ympyrää just. Näyttää melkein joltain... Hei! Throwing star. Mitä mä sillä voin tehdä? Miks sä oot tossa pöydässä? Hold up. When you wish upon a throwing star, you wish you had the skill to use the bloody thing. Okei, mikä tää? Heart of Eliza. This glassy stone appears to have a liquid core. The stone itself is milky translucent, rock solid, and unlike anything you've seen, possession of the Heart of Eliza conveys a melee bonus of 1. Mitä hittoa? Mistä lähtien mä oon tällaisen saanut? No mikä ettei? Käy mulle. Alright, let's go. Elikkä Lotus Blossomi, tapetaan kaikki, ja sit laitetaan vielä se epäonnen amuletti sinne. Tosin... Hetkinen, jos me laitetaan se epäonnen amuletti ekana,
Eikö se käytännössä meinaa, että me ollaan se epäonni, mikä siihen paikkaan iskee? Siltä se vähän kuulostais. Hei, mä kuulin sun puhelun tonne yläkertaan asti. Was there something else? Just passing through. Anteeksi, toi oli tosi ikävä. Let's have a refill. Sentä jos röyhtäisi, se pitää olla semmonen kunnon miehekäs, kunnon körähdys, eikä mikään tommonen... Se on kuin Darkside Philin videoita kattoo, tai sen striimejä. Varmasti ainakin jotkut teistä tietää, kuka Darkside Phil on. Niin se ei koskaan röyhtäisi kunnolla. Mulla ei periaatteessa ole mikään röyhtäisyä vastaan, jos sä teet sen miehekkäästi ja antaumuksella. Mut semmonen ärsyttävä kuolonkorahdus, mikä silloin tällöin kuuluu, niinku tossa äsken, se on mun mielestä disgusting. Tiedätkö, jos aletaan nyt oikein analysoimaan sitä, että minkälainen röyhtäisy on fine. Semmonen kunnon niinku bassomörinä, se on asiallista, se on miehistä, sitä voin kunnioittaa. Nyt näihin siis pääsee sisään, voiks mä mennä takakautta? Moro, mikäs mies? Hey there, big eyed baby. I don't know you. En minäkään sinua. But let me get to know you, damn it. All right. Okei, musiikista päätellen, we're in the business now, boys. Onks täällä mitään arkkuja, mitä avaa? Alright. No niin, tässä on ne lockerit. Elikkä me saadaan kivasti. Noin, ja sit se epäonnen ammu. Bad luck talisman. Noin. Hey! Ah! What the hell you think you're doing? That's my locker, sucker! No kukas fi... Obviously there's been a misunderstanding. I thought it was mine. Apologies. No misunderstanding. I saw you. What the hell did you put in my locker? You know who I am, huh? You wanna die, sucker? Calm down, it's nothing. A simple mistake. I apologize, all right? Time to teach you a lesson about respecting people's property. Oh yeah, sucker! You're in for it now. No nähtävästi se epäonni tulee toimimaan suhun aika nopeasti. Now, wait a second! Hey, you! Okei. Okay. Haluutko sä lopettaa? Ootsä vielä varma, että sä haluat jatkaa? Ootko nyt ihan varma? No. Näin. No, se amuletti toimi. You have dealt with the patron because he got you placing the talisman for Mr. Ox. Se ei oo feilaantunut se tehtävä. Kävikö tässä oikeesti niin, että se just avasi ton oven? No jaa. Mikäs meno täällä? Aja, pingo haidoa. Chinese language. Niin? Miks sä oot... Siis heti... Oliko sulla niinku noin kova kiire kylpyyn tai likomaan tähän nesteeseen, että... Siellä vaan housut ja kengät jalassa vielä. Okei, all right. Ei ole... Kuka minä olen tuomitsemaan? On nimissä Kiki on. 10! Gääy! Tosin mun perus lockpickingihän on nyt 8. Elikkä mä saan sen 9, kun mä käytän bloodbuffin. Kohta mikään ovi ei pidättele meitä. Ah, get out of here! Mä nappaan teidän luodit mun hampailla kiinni. Oh, bad luck. Luulis vähän niinku jo ajattelevan siinä vaiheessa, kun mä vaan niinku syön teidän ammuksia, että te vaan pudottaisitte ne aseet ja lähtisitte menemään, okei? Okay? Ollaankohan me vähän overlevel tänne tai jotain? Vai mitä? Eihän se haittaa. Onks tää vähän överi ratkaisu, ne on vaan naulannut sut. Niinku, joo, ne laitto tän huoneen kiinni, mutta vielä naulas sut kaappiin. Jotenkin pettyneen näköinen. No okei, okay. Ota hetki, mä käyn tappaan nää kaikki muita, tuun sitten hakemaan sut. Hetkinen, oisko tän? Ei. Tätä varmaan ei voi hoitaa sneakisti, koska se avain oli tuolla. Ellei sitä padlockia olisi pystynyt tiirikoimaan. Tosin tuolla kyllä oli vartijat ja muut. Ois ne varmasti nähnyt.
No eipä sillä väliä, me ollaan kuitenkin me ollaan bruha. Money envelope. 250. No mahtavaa. Jonkun joulusäästöt oli jäänyt lattialle. Joo, massage parlor. Onks tää nyt varmasti joku hieromasalonki vai minkä takia nää on tämmösi budjettihuoneita? Moi, voiko sulle puhu? Excuse me? No. Joo, okei, ymmärrän. No means no. Mitä helkkaria? Nauhuri. Herätyskello. Täällähän voi melkein asua perhana. Niinku löytyy lavuaarikin, mut ei vessan pönttöä. Oh fuck, that's disgusting. Ja totta kai likainen kondomikone. Siis ne on valmiiksi likasia. Se on vähän niinku semmonen kupparuletti, että kun sä laitat tonne euron, sä silleen tuleeko, mitäs sulle tällä kertaa, tuleeko tippuri, tuleeko sulle vai joku syylä, vai mitäs täältä tulee? Step right up and get some. Oh, ja sitten tätä bisneksiä kuvataakin vielä. Joo, tää selvästikin on hieromasalonki. Tosin onhan se oletus nykyäänkin, että aina jos on joku aasialainen mesta. Esimerkiksi Sleeping Dogsissahan on hieromasalonkeja, mistä saa sitten ekstra HP:tä ja kaikkea tällaista. Kyllä kaikki nyt tietää, mitä se tarkoittaa. Kaikki tietää, mitä se tarkoittaa. Mikä thai-hieronta? Eiks 90 thai-hieroma paikasta on oikeesti vaan, että sä meet sinne saamaan happy endingin? Hitto, vie tää on. Mitä? Onko se blokkinut jonkun oven vai onko toi joku sisustaja lähtenyt ihan lapasesta? Hei, voiko sulle puhu? Okei, no saat ihan rauhassa, hyvä. Ah, täällä on se hieromapuoli sitten. Juu. Eli yläkerrassa on vähän erilaista hierontaa. Hei. Aha, sä oot työskentelevä tyttö. Olen nähnyt muitakin sinun kaltaisesi, koska te näytätte kaikki samalta, enkä edes liioittele. Ah, moi. Toinen samanlainen, kato. Tota mä meinasin. Hetkinen, täällä ei oo tatuointeja. Hey there, need a date? Hetki, teleporttaaksä ympäriinsä vai mitä helvettiä täällä tapahtuu? Wow, yes, hygieninen suihku. Jäykkä kouristuksen saa, kun edes haistaa tätä ilmaa täällä. Hyi helvetti. Se oli hieno käännös, minkä siinä tuolilla teit. Selvästikään tällä paikalla ei ole mitään parasta budjettia, kun aseet on tommosia hernepyssyjä. Ja tää olisi se, mikä veisi meidät suoraan tonne alas. Okei, mä veikkaan, että me ollaan clearattu tää koko paikka melkein. Pysy sä siellä, okei? Hyvä. Noni, mahtavaa. Sitten vaan. Ihailtavaa kyllä niin kuin asennetta työntekijöiltä. Täällä on ammuskeltu ja tapettu ja verta joka paikassa ja vampyyrit vilistää vapaana, mutta nää on ihan chill. No niin, let's get out of here. You son of a bitch! I can't breathe in here! Pystythän. Oh yeah, that's why I'm letting you out. What? Are you a little tall for a tongue? What? Tall, you know, like... Not short, Jesus. All you thugs are the same. Stupid, stupid, and stupid. Mä oon pelastamassa sua. Thug? I'm not a thug. Are you Kiki? Yeah, I'm Kiki. Who the hell are you? The Tong Welcoming Committee? I'm here to rescue. Your dad sent me in. Oh, I'm so impressed. What? Like you want me to thank you or something? In your dreams, asshole. Täh! Keep talking like that and I'll shove your ass back in that closet. Okay, okay. Man, you don't have to get all sensitive. I'm sorry, okay? No niin, that's better. Let's go. Seuraa perässä ja pidä pääs kiinni. Me voidaan mennä tästä paikaksi. Joo. Vois me vaan poistua sieltä alakautta. Varmaan. Joo, eiköhän. Joo, ei huolta. Täällä on äijillä housut jalassa. Ei tarvi pelätä. Okei, se maatu pois se äijä jo. Loistavaa, tuonne ei tarvitse traumatisoitua yhtään enempää. Se olikin paljon helpompi pelastusoperaatio kuin mitä mä odotin. Osaako toi seurata mua? Loistavaa. Ah, Wong, tyttäres on kyllä mukava nainen. Miten operaatio meni vähän vituiksi?
Hei, me pöllitään tätä tytär! Ja... hetkinen, missä se... Missä se on? Pitääks mun poistua etuovesta sen kanssa? Oikeesti? Halo? Missä se on? Täh? Minne helvettiin se meni? Nappasko ne sen uudestaan? Mä totisesti toivon, että mä en hajottanut mitä. On mulla seivi kuitenkin tallella, mutta... Mitä helkkaria? Minne se meni? Onks sekin vampyyri? Millä on katoamiskyky? Voiko sulla jutella? Ei, sä oot rauhassa nyt. Loistavaa. Ehkä se on... Täällä eessä? Ei? Menikö se isänsä luo? What the hell? Ehkä se vaan automaattisesti menee sinne. Was there second floor? Joo, kiitos, kiitos. Toimi nyt, perhana! Hey, Andrea. What? No, he's not. No, he's not. No, ah, siinä se on. Loistava. Hold on, Andrea. Mitä se huutaa? Hey, Serena. Did you hear about Joe? And yes, he is. Yes, he is. Yes, he is. I know. I was just on the phone with Andrea, and I was all, no, he's not. Yes, he is. Niinku tuntuu kuin aivos ollut vaan tuhoutuu. Moro. Oh, I'm so impressed. Don't you have something else to say? Just forget that I saved you. Bitch. No niin, sun tyhjäpää tyttäres on takas. Nyt sä autat mua. Ah, welcome my friend. I owe you a debt of gratitude. You have returned to me my greatest treasure. Kiki told me how you rescued her. You are a man of great courage and honor. Thank you. Tiesiks et sun tytär pystyy vaan katoamaan ja materialisoitumaan toiseen paikkaan niinku noin? Miten ihmeessä ne sai sitä ikinä kiinni ees? Of course. Did you ever find out why the tongue took her? No. I have never been able to find out why they took Kiki. Wong. But I fear that it goes much deeper than the tongue. What do you mean? For a long time I have been trying to clean up Chinatown. It was a difficult job, but the community came together and we started to take back our streets from criminals like the Tong. Businesses reopened. Families moved back into their homes. What happened? The Tong looks stronger than ever. Jos toi on nyt, et ne on vahvimmillaan, niin meillä ei ole mitään mistä huolehtia. Yes. I thought that the Tong were almost gone, but then something happened. Their numbers began to grow, and suddenly they had a lot of money to buy weapons. With them followed the drugs and the violence. It is almost worse now than before. Ah, who's bankrolling them? I do not know, but there is a change in the air. I meditate, but my spirit is restless. The words of the I Ching are dark and unclear. Mika? Everything seemed to change as soon as... As soon as what? I am sorry. I have said too much. Come on, you can trust me, Wong Ho. Well, things seemed to change as soon as Ming Zhao arrived and reopened the Temple of Golden Virtue. That was 3 years ago. I do not mean to insinuate that she has anything to do with the resurgence of the Tong. Totta kai on. The two events merely seem to coincide. Tiedätkö, että se on vampyyri? Hetkinen. Mielenkiintoinen kyssäri. Noudattaako Quai Jinit maskureidia? Tietenkin ne haluaa pitää itsensä piilossa, mutta onko Quai Jinit millään tavalla kamarillaan alaisuudessa?
Interesting. Some people say there are no coincidences, Wang Ho. No. I will hear no more of it. Ming Zhao has been my trusted advisor ever since she arrived. I trust her completely. Manipulaatiota, mies. Okay, let's talk about the information I need from you. Of course. What can I help you with? I'm looking for someone who's gone missing in Chinatown. Who is this person? His name is Barabus. He's a business associate. What else can you tell me about him? He's a real night owl, kinda pasty, withdrawn. I see. I do not think I could find him for you, but I know someone who could. Cool. Where do I find this person? His name is Zhao. He is the man who called me and told me where Kiki was being held. Zhao has many connections. He owns an import-export warehouse in Chinatown. Go and see him there. I will call ahead and tell him to expect you. Joo, me käytiin siellä itse asiassa ton warehousein luona yhdessä vaiheessa. I have a few questions for you about Chinatown. What would you like to know? Tell me about the Temple of Golden Virtue. The Temple of Golden Virtue has been here in Chinatown for a long, long time. Even before I was born. For many years it was old and forgotten, but Ming Zhao bought it and restored it to its former glory. No, Quajinit tuntuukin olevan aika... No ei sillä, että no kamarillassa on toreadorit ja ventruet ja nää, ketkä tykkää siitä, että kaikki on niin nättiä ja kiiltävää, mutta jotenkin musta tuntuu, että Quajin kokonaisuudessaan on sitä, niin kuin, että pitää olla kun nättiä. Really, why did she do that? Ming Zhao holds our culture and our traditions in very high regard. Huomaan. The temple is a symbol of our strength as a people. It brings hope to the community. No, se on ihan kiva. Really? Have you ever actually been inside? No. Ming Zhao receives her visitors in an antechamber, but no one is allowed to enter the temple itself. She tells me that it is a holy place and that it needs to be left undisturbed. Se on täynnä vampyyrejä. Jesus fucking Christ. Anteeksi. Okay, I have a few more questions about Chinatown. What would you like? Okay, me tiedetään missä asekauppa on, mutta mä haluan kuulla mitä tää sanoo sitä äijästä. Guns? No. Even if I did know such things, I would not tell you where to get them. We have enough problems without telling people where to buy guns. I'm sorry. Trust me, I just want to know so I can avoid the place. I do not know for sure, but I hear that Zeng sells weapons out of his herbal remedy shop. No, se oli, ei se erityisen hyvä piilo, kun sä voit vaan mennä sinne sisään. Give me gun! Sitten vaan, here is herbal med! Ja sitten antaa sulle saika 15 fucking puolautomaattisen haulikon. Just the kind of remedy I was looking for. See ya, Wong Ho. Okei, toi vaikuttaa ihan hyvältä tyypiltä. Ehkä vähän naivi mahdollisesti, mutta jos se on näille ihmisille hyvä johtaja, niin mikä siinä? Sinä oot yksi tyhjäpää. Oh, I'm... No niin, okei, lähdetään mennä. Eli, to the warehouse. Close. Mene, noin. Ärsyttää hisseissä se, kun on niin hitaita joskus. Se itse hissi voi olla semmonen nopea, että se vaan linkoo sut toiseen kerrokseen, mutta aina kun sä venat, että se tulee, ja sä alat venaamaan, kun ne ovet miettii, että milloin ne aukeaa. Esim. Kun mä menen mun kaverille viettää viikonloppuun, se asuu neljänneskerroksessa, ne raput on semmoset jyrkät, niin siinä aina kun ne menee ylös ja mä kannan mun pleikkaria ja jotain kaljakoppaa mukana tai vastaavaa, niin siinä se, niin kun, sä menet mieluummin hissillä. Mut loppujen lopuksi se on vaan nopeampi mennä niitä rappusia pitkin. Sähkeli hissit. Ehkä vielä joskus meillä on maailma ja tulevaisuus, missä hissit on nopeita. Se warehouse, joo. Sinne me päästiin mun mielestä täältä. Silleen kätsystin nopee. Pipahetas kattomassa, onks täällä mitä. Moi! Onks täällä joku kova meno?
Bisnesmiehiä? Okei. Mitä? Kanoja? Siis onks niinku Foo Syndicate, se on joku kanafirma? Meit kun toimii toimitusjohtajan luokse, niin se on Nugget Jakutsa Zerosta siellä. Okei, no niin, mä näen sen. Ja täällä on Zaos Imports. Vedetään save tähän. Zaos Chinatown Hub. Noin. Se on paras nimi. Mä en tiedä, kuinka kaukana me ollaan enää siitä kohtaa, mihin mä olin silloin joskus vuosia sitten pelannut. Mä en oo ihan varma. Me lähestytään sitä varmaan hurjaa vauhtia kyllä. Mä otan innolla, että mä en enää tiedä, mitä tapahtuu. Täällä on pahaenteinen musa. Onpas tää iso mesta. Zao the Dong, oots täällä? Zao the Dong. Wang Ho called. You're looking for someone. You Zao? I don't know where your friend is, but I know the Tong are involved. The leader of the Tong, Johnny. He'll know where they are. Johnny. The leader Johnny. And where do I find Johnny? Johnny's at Glaze. It's his club. You'll need a password to enter. The password is 725. 725. There will be Tong everywhere. Johnny's office is upstairs. Voit se kääntyy ympäri? Thanks, why are you helping me? I am a man of my word, and I owe the debt to Wong Ho. By paying that debt, I have made an enemy of the Tong, who I once belonged to. Aye. What you going to do now? You should leave now. Do you need some help with them? Excuse me. Okay, voidaanko pelastaa tää? Hitto, näitä on paljon! Okei, ne on kestävämpää. Nää on jotain eliittiä nää. Elite boys! Hitto, me ollaan kestäviä. Tää armori on ihan hyvä investointi. Mutta nyt vois hiilata vähän. Noin. Jaa! Noin. Lisää! Okei, nää taitaa keskittyä enimmäkseen muhun, mikä on jes. Mä veikkaan, että siitä voisi olla jotain hyötyä, jos me autetaan Zao. Mä en oo varma tosin. Tarvii vähän verivarastoa lisää. Ihan justiinsa. Älä ammu sitä! Tule tänne. Damn! Oliko siinä kaikki? Siinä taisi olla kaikki. Yes. Hyvä. Saako mitään kiitosta? If you want to find your friend, I suggest you hurry. Mä niinku mietin, että se olisi ollut jotenkin spookin näköinen, mutta se onkin vaan... Jaa. Okei. Okay. No. Hei, ole hyvä vaan. Että... Niin. Autoin sua ja silleen. Mä ymmärrän, että sä haluat pitää ton niinku mysteerimies fasaadin päällä, mutta kyllä sä voit kiitos sanoa. Hei, autostereo. Voidaan myydä se. Fat Larrylle. Se on vaan niinku, ASL Dinosaur Eggs! Car Stereo Radios! Car Dinosaurs! Radio Eggs! Niin Johnny on siellä klubissa. Survived ambush and kept Zao alive. Sillä on siis merkitys. Mahtavaa. 725 oli se koodi. 3 expaa. 20! Holy shit! 21! Mitä? Nice! Okei. Okay. Hetkinen. Jos siellä tulee olemaan paljon tongia. Pitäisköhän meidän laittaa firearmsia vähän se
Ja sitten toho lockpickingiin vielä. Dexterity vaikuttaa myöskin sneakingiin, mikä on hiton hyvä. Mut se on 16. Mikäs mun security? 12. Noin. Meidän lockpicking on todella hyvällä tasolla nytte. Loistavaa. 21 pistettä. Hitosti sitä kyllä tuli. Mahtava juttu. Okei, mikään lukko... Hei. Moro, mun fetissi on katsoa ihmisiä, kun ne katsoo toisiaan. Hey baby, good need evening. A date? Only $20. Okei. Pue... Siis eikö sä palele? Niin kun sä tulet kipeeksi, jos et sä pue päälles. Okei. Let's go clubbing! Noni. Pääseekö tänne klubiin bilettää ainoastaan, jos sä tiedät ton koodin? Vähän hankala. Okei. Ikävän näköisiä ovimiehiä. Kato miten myrtsi. Älä. No millais meno täällä on? Hei, eikö sun pitäisi olla töissä? Onks teillä kaikilla joku... tauti? Tai jotain? Siellä on se yksi likainen... Aivan. Koska... Joo, tuolla täällä selit... Joo, kato, niillä oli se likainen kondomikone. Kaikki on saanut jonkun dropin sieltä. Voiks tilaa mitä? Voiks täällä tanssi? Voi! Hell yeah! DJ on tosi elävän näköinen. Yeah, sekin tanssii. Ja tää yrittää tehdä vaikutusta tohon. Aina tatuoinnit on niiden lapaluissa. Ehkä niillä yhdellä oli sitten tatskat vielä. Ketäs täällä? Ai sulle voi puhua. Am I supposed to know you? I'm looking for Johnny. We've got business to discuss. You don't look like someone he need to talk to. Fine, I'll just bring my merchandise to someone else. Johnny's in his office upstairs. You play with Johnny, and you're not getting out of here alive. Understand? Understood. Okei, no me löydettiin oikea tyyppi saman tien. Jatka vaan tanssimista, kyllä sä lopulta siihen vähän eloa saat. Miksi nää kaikki tekee tätä? Marilyn Manson yrittää tehdä vaikutusta. I'm not interested. Joo. Ei se oo interested. Älä kättele mua. Nobody allowed upstairs. The guy at the table gave me permission. No vau, wow, niinku ei tarvinnut kovaa vaikutusta tehdä. So what are you gonna do tonight? You, baby girl. No ei silleen niinku ehkä hulluman näköinen klubi. Vähän enemmän ehkä väriä vielä. Mutta tykkään tästä ideasta. Toisaalta nämä kaiteet on ehkä vähän liian matalat, koska jos sä istut tässä ja sä aivastat, niin sä vaan lennät niskolta salas ja fucking kuolet. Okei, okay, missä on Johnny? Johnny! Who the hell you think you are, asshole? Huh? You know who I am? You know where you are? You wanna die? Whoa, take it easy. What the fuck do you want? Huh? Who are you? I'm looking for somebody and I heard you could help me. Who told you that? How would you know about that? Who are you? Answer me. Siis miksi sä oot noin puolusteleva? Sulla selvästikin on jotain piiloteltavaa silloin. I'm a federal agent and I'm looking for a terrorist in your custody. Don't tell it a thing, Johnny. Shoot Mitä? It. You told me that guy was a nobody. Just what the hell did you get us involved in? Shoot it. You'll find out. You're dead, asshole. What the fuck? I shot you. You're dead. That's exactly it, Johnny. It is dead. It's quite difficult to kill something that's already dead. And I assure you, it's not wearing a vest. The bullet entered cleanly through the lower abdomen. Don't listen to him, Johnny. I'm wearing a vest. Normally, a bullet of that caliber would likely ricochet and tear up the small intestine.
But as you can see, it exited cleanly through the back with little external bleeding. The reason being, its internal organs have atrophied. Toi jätkä tietää vähän turhan paljon. Who the hell is that on the TV? What the hell's going on? What are you? Dispose of Johnny, and we'll discuss the matter of your missing comrade. Tell me where I can find this man, Johnny. No, fuck you! Die already! Nah, otetaan sitten vähän huikka. Ei kai noi kaikki muut nyt juokse tänne. Tuleeko tästä jäätävä tappelu? You had to kill him, didn't you? It's part of your code of survival, covering your tracks, so to speak. And before you attempt to deceive me, you should know I'm monitoring your heat signature. It's room temperature. Who are you? I also must protect my true identity. You may refer to me as the Mandarin. You are searching for one of your kind, I understand. I have him at my facility. Come to the Fu Syndicate building. We will discuss terms of release. Ah, se on se iso betoninen kanakoppi. I'm coming. Oi veljet. Okei, onks meillä on täällä kaikki fine? Mhm. Joo. Oh shit! Oh my god! Au! Eiks täältä pääse? Okei. Aika ajaa jotain kivaa sisään. Katsotaas mihin tää ase pystyy. Mitä helkkaria? Selvästikin kaikki parhaimmat sotilaat on täällä, kun ne kestää näin helvetin paljon. No, ainakaan meidän masquerade on mennyt vielä pieleen. Toi mandariini tietää meitä selvästikin. Mutta siviilien silmissä tää on ihan perus joka päivä niin ammuskelu Amerikassa, eikö se? Joo. Basic shit. Ihan niin paljon damakeita ei tee, kun mä toivoisin. Wow. Spreadi on hyvä. Tulinopeus ihan jees. Oh-oh. Mitä helvettiä? Mistä sä kuollu? Vaihdetaan toiseen aseeseen. Katsotaas. Meidän tähtäys on vieläkin vähän perseestä. Tää tekee hyvää damagea per kuti. Jos tällä vaan osuu. Rekyyli on nimittäin ihan tajuton. Siviilit pois tieltä! Ossi Osborne pois! Kai mä lahtaan tonkin nyt. Ei tätä hommia puolitiehe, eikö se? Ai. Onneksi tässä on tää luodin kestävä sermi. Hetki vaan mä vähän lataan tässä. Toi on kyllä ihan rauhassa. Ossi Osborne ei pelota sitä, niin sitä ei pelota mikään. Kiitos. Ah, hei, DJ! Anna mulle biitti! Okei. Noni, hei! Vaara ohi! Siviileille ei käynyt kuinkaan. Ovimiehet on pois. Voitte kutsua kaverinne sisään. Kato, DJ on heti mukana fiiliksissä niinku, hell yeah, bileet jatkuu. Ei tarvi katella näitä tyyppejä enää, kun ne rapii kassaja joka 5 sekunti. Hell yeah! Tän paikan nimi ei ole enää Club Syfilis, vaan tää on Club... Violetti paita. Aikohan DJ läksikin. Onks se sen DJ-veli? Ois kiva ottaa huikkaa jostakusta kyllä tässä vaiheessa. Okei, eli... Okei, ja sitten käydään juttelemassa Mr. Oxille. Ja jätetään sessio siihen, ja ensi kerralla me lähdetään sinne Fu Syndicate-rakennukseen. Se, mikä helvetti siinä meni? Se oli nopea koditon. Incredibly fast homeless going at incredible speed. Terve! You are always welcome here. Mä just älysin kans muuten, että mä voin aina parantaa mun lockpicking skilliä sillä, että mä otan multa ton... Mä vaihan neihin kevyisiin vaatteisiin. Damn. About that talisman.
Did the seed take root? The guy saw me, he attacked me, and I killed him. That is assuredly bad luck for him. The cost to my customer was quite high. They will be pleased to hear this. No, hyvä. Se meni hyvin. Accept this with my gratitude. Kolme. Tässä sinulle 3 expaa. Anything else you need me to do? You are a Mato employee. Perhaps you can work for me again someday. Until then, keep up the excellent job. And if you ever meet someone on the 6 paths with a soul to sell, please recommend my shop. Totta kai. Will do, goodbye. Teettekö aina kun mä näen tällaisen mysteerinen vanha kiinalainen antiikkikauppa, missä jokaisella esineellä on tarina tai kirous? Mulla tulee aina mieleen se Akuankka-tarina, missä on mikkihiiri, ja sit sieltä karkaa se, se karkaa jostakin lampusta tai jostakin tämmöstä esineestä se sellainen pahan ilman henki. Ja ainoa, miten se saa aina palaamaan sinne selliinsä on, että se sanoo Eesia Kalattor toisinpäin, mikä on rotta lakaisee. Mulla tulee aina se mieleen, kun näkee jotain tällaista. Onko se sen silmät sattumoisin täällä jossakin esillä muuten? Nee, ei taida olla. Mä sain siltä Antique Locketin. Katsotaan, mitä se tekee. Heart of Asa, Pearl of Dubai, Ledger, Mummy Wrap Fetish, Blood Star. Missähän se on? Tuolla. This locket is old and slightly tarnished. It might be your imagination, but it seems to radiate an unnatural warmth that quickens your fingers. Wearing it increases your security skill by 1! Siis, missä? Täällä. Mutta mä... Oh, voi ei, eikä. Hitto. Mä turhaan käytin sen piste. Pitäisköhän mun vaan ladata save? Joo. Eks mä laittanut tän just tappia aikaisemmin? Joo, koska nää siniset täpät on niitä, mitkä tulee noista tuommoista esineistä. Perhana! Okei, no hei. mä voisin myydä sen, mut mulla on jo sikana rahaa. Hei, mä taidan tehdä niin, että me lopetetaan tähän. Eli ensi kerralla me lähdetään sinne, mä menen vielä tänne ulos. Me lähdetään tonne Fu Syndicate-kanalaan seuraavaksi katsomaan, mitä se mandariini on meille oikein keksinyt. Mutta kun mä nyt lopetan, mä lataan savein ja mä en käytä sitä niinku niitä expasien securityä, vaan mä käyn hakemassa ton amuletin, niin katon me saadaan käytetty se johonkin muuhun. Parempihan se silleen on tehdä. Hey, fuck you! Fuck you, dude! Okei, kiitos paljon kaikille, kun olette olleet mukana ja me palaamme ensi videon parissa. Morjes!